Hupsista. Vitsi, mä oon nyt aika surkee. Hei, Samsa mukaan. Niin vitsi, mä oon nyt surkee. Valkoinen ja pitkä. Okei, mitä muut värit on? Sininen. Mä oon sininen, mä oon sin. Ja punainen. No mä oon. Missä on mulla? Ei täällä ole vaan. Mä nyt syön lounaa. Sinkku. Mikä se sinkku? Se on lounassa 11. Ei vitsi. Samu 17 Dorka. Tässä on Samu. Häh? Niin, mun nimi on Mikkove. Niin. Joten mun kaveri. Mikä se on sulla? Miten niin? Tällaista. No mä oon Agarios. Niin, mut tässä on se Eurooppa ja Kiina. Kun ei mulla oo sitä vielä sitä. Niin on, tää on musta. Mä huomaan. Mä oon tässä. Täällä on tällaista 3D-peliä, mihin ei tarvita ollenkaan. Tiedättekö missä se paikka on? Kato, ei siellä ole tää peli, mihin ei tarvita ollenkaan tällainen 3D-peli. Eli onko se tossa? Hei, ja missä on punkku? Mä haluan olla täällä. Sokri. Kuka tulee tänne? Tässä on yksi. Tulee. Kaikki missä on? Mut siis kaikille 300. Joo, ja mä sillä aikaa. Hei, Tämä on 3D-peli, mihin ei tarvita ollenkaan. onko me pieni? Ei. Mä osaan vain oikeastaan aloittaa. Kyllä sä voit. Ai mä oon pieni, eli mä aloitan vain. Hei, katsotaan kuka on syntynyt tähän aikaan. Se ei ole kuka on syntynyt myöhemmin. Niin on 10 vuotta. Mä oon 9. Niin, mutta Ois kiva niinku tälleen tehdä. Niinku tälleen. 8. Mut kun Nelli on joulukuussa ja mä oon Kuka on syntynyt joulukuussa? En minä. Näyttekö? Ei se ei tietenkään. Se menit kouluun. Niin. Tietenkin. Jos sitä reppua ei ole, niin sit se menee. Ei viedä. Täällä pitää se. Viime kausi vaikka Noin. Nyt on tehty. Onko sä saanut? Joo, 300. Ai ei oo. Okei, tässä on 300. Aha. On niin tyhmiä.